Eli tervetuloa Matti Liljokist, aiheena hebrealainen raamattu. Ole hyvä. Kiitos. Otsikkona on siis hebrealainen raamattu, miten se poikkeaa kristittyjen vanhasta testamentista. Vanhan testamentin käsikirjoitukset ja muutettiinko tekstejä. Hebrealaisesta raamatusta käytetään nimitystä Tanakh, joka tulee sen kolmen osan nimien alkukirjaimista. T on Toora, N on Neviim, eli profeetat. Toora sisältää 5 Mooseksen kirjaa, joiden nimet on otettu kunkin kirjan ensimmäisistä sanoista, siis hebreassa. Meille tutummat kreikankieliset nimet puolestaan perustuvat kunkin kirjan sisältöön. Genesis kertoo maailman synnystä, Exodus Egyptistä lähdöstä, Leviticus leeviläisten pappien toimista, Numerissa mainitaan israelilaisten väestönlaskusta ja Deuteronomiumissa toistetaan 10 käskyä. Neviim, profeetat. Näistä varhaisemmat profeetat kuuluvat meidän raamatussamme historiakirjoihin. Joosua, tuomarien kirja, Samuelin ja kuninkaiden kirjat. Myöhäisemmät profeetat ovat meidänkin näkökulmastamme profeettakirjoja, eli Jesaja, Jeremia, Hesekiel ja 12 pientä profeettaa. ...vaan myöhempiin kirjoituksiin. Kirjoitukset sisältävät odotetusti runo- ja viisauskirjat, psalmit, job, sananlaskut, laulujen laulu, saarnaaja ja valitusvirret. Näiden lisäksi ja aikakirjat sekä jo edellä mainittu profeettakirja Daniel. Syy tähän jakoon on historiallinen. Vanhimmat Jumalan sanan arvon saaneet ovat Mooseksen kirjat. Niihin perustuu koko juutalainen teo. Ja tulkintaa. Jeesuksen aikana Tooran lisäksi tärkeä kirjakokoelma oli profeetat. Tähän Jeesus viittasi esimerkiksi Matteus 7:12. Kaikki, minkä tahdotte ihmisten tekevän teille, tehkää se heille. Tässä on laki ja profeetat. Toisin sanoen Toora ja Neviim. Toisaalla Jeesus viittaa myös laajempaan kokoelmaan. Luukas 24:44. Kaiken sen tuli käydä toteen, mitä Mooseksen laissa, profeettojen kirjoissa ja psalmeissa. Kokoelmaa kuuluneet eivät vielä olleet saaneet arvostettua asemaa. Toisaalta Jeesus kyllä viittasi Danielin kirjaan. Kun siis näette pyhään paikkaan pystytettynä turmion iljetyksen, josta profeetta Daniel on puhunut. Hän tässä kutsuu Danielia profeetaksi, vaikka Danielin kirja ei siis ole kuulunut profeettakirjoihin. Se on kuitenkin ollut tunnettu ja arvostettu. Juutalaisia on aikojen kuluessa muuttanut eri puolille maailmaa. Yksi tärkeä juutalainen asutuskeskittymä oli Aleksandria Egyptissä. Ilmeisesti sen alueen juutalaiset eivät enää viimeisillä vuosisadoilla ennen Kristusta hallinneet niin hyvin hebreaa, että kääntää vallitsevalle kielelle kreikaksi. Tämä on ilmeisesti tapahtunut kuningas eli faarao Ptolemaios II aikana vuosina 285-247. Käännös tehtiin Aleksandrian kirjastoa varten. Jos näin oli asian laita, herää kysymys, miksi samaisen kirjeen mukaan paikallisen juutalaisen seurakunnan piti hyväksyä käännös ennen kuin se esitettiin kuninkaalle. Joka tapauksessa tätä Tooran käännöstä seurasi koko vanhan testamentin kääntäminen kreikaksi. Käännökseen otettiin mukaan myös niin sanotut apokryfikirjat. Muut on ilmeisesti kirjoitettu alun perin kreikaksi.
Siitä on meille, tuosta Siirakin kirjasta meille on säilynyt noin 68%. Septuagintassa kirjojen järjestely on hieman toinen kuin hebrealaisessa raamatussa. Se on lähempänä meidän tapaamme ryhmitellä kirjat. Mutta sitä seuraavat historialliset kirjat, kuten meidänkin versiossamme, kuitenkin parilla poikkeuksella. Samuelin ja kuninkaiden kirjat on yhdistetty neljäksi kuninkaiden kirjaksi, jolloin Samuelin kirjat löytyvät Septuagintasta otsikon ensimmäinen ja toinen kuninkaiden kirja alta. Ja kuninkaiden kirjat ovat vastaavasti kolmas ja neljäs kuninkaiden kirja. Lisäksi Uudit, Toobit sekä ensimmäisestä neljänteen makkavilaiskirja, samoin kuin lisäykset Esterin kirjaan. Runollisiin kirjoihin tuossa Septuagintassa kuuluvat meidän vanhassa testamentissamme olevien kirjojen lisäksi Oodit, Viisauden kirja, Siirak ja Salomon psalmit. Huomionarvoinen ero Septuagintan ja masoreettisen tekstin välillä ja sitä kautta myös meidän vanhan testamenttimme välillä on Jeremian kirjan teksti. Se on paitsi lyhyempi kuin masoreettisessa tekstissä. Siinä toisten profeettakirjojen kaavaa. Ensin ovat tuomiot Israelia ja Juudaa vastaan, sitten muita kansoja vastaan ja lopuksi pelastuksen julistus. Septuaginta tehtiin siis juutalaisen seurakunnan käyttöön. Siitä tuli kuitenkin kristittyjen ensimmäinen raamattu. Miltei kaikki Uuden testamentin on tietenkin se, että kreikka oli yleisesti käytetty kieli ja vanha testamentti oli ainoa arvovaltainen Jumalan sana. Koska kristityt vetosivat mielellään tiettyihin Septuagintan kohtiin, jotka poikkesivat hebrealaisen sanamuodosta, juutalaisten oli myöhemmin tehtävä parempia ja tarkemmin masoreettista tekstiä vastaavia kreikkalaisia käännöksiä. Näin syntyivät toisella vuosisadalla ja joista on säilynyt ainoastaan katkelmia. Paitsi Theodotionin käännös Danielin kirjasta, joka on otettu mukaan Ralfsin Septuaginta-laitokseen. Septuagintan merkitys vanhan testamentin tekstin tutkimukselle on huomattava, koska käännös on tehty niin varhain. Sen avulla voidaan selvittää joitakin hebrealaisen tekstin ongelmia, kuten on tehty nykyisessä kirkkoraamatussa. On kuitenkin aina muistettava, tekstistä on jouduttu valitsemaan jokin merkitys. Kääntäjiä on ollut useita, ja jokainen on kääntänyt tekstin omien kykyjensä ja periaatteidensa mukaan. Niinpä käännökseen ei voi aina luottaa, mille tahansa kielelle. Kuitenkin Septuaginta tarjoaa mahdollisuuden katsoa erästä versiota vanhan testamentin hebrealaisesta alkutekstistä ja miten se on ymmärretty aikoinaan. Tärkeä seikka lisäksi on se, että joissakin Qumranin teksteissä oleva sananmuoto on lähempi meidän raamatun käännöksemme vuodelta 1992 perustuu Pietarissa Venäjän kansalliskirjastossa olevaan Codex Leningradensikseen, joka on noin vuodelta 1008. Käsikirjoituksen lopussa olevassa kolofonissa viitataan Ben Asheriin, joka oli kuuluisa tiberialainen masoreettisuku. Sitaatti. Tämän pyhien kirjoitusten koodeksin perustuen korjattuihin ja huomautuksilla varustettuihin kirjoihin, jotka on valmistanut opettaja Aharon ben Moshe ben Asher. Saakoon hän levätä Edenin puutarhassa. Se on korjattu ja varustettu asianmukaisilla huomautuksilla. Codex Leningradensis on pohjatekstinä sekä Biblia Hebraica Stuttgartensiassa että Biblia Hebraica Quintassa. Se on otettu käyttöön sellaisenaan korjaamattomana.
Kaikki tekstikriittiset huomautukset tällaista tekstilaitosta sellaisenaan painettua alkutekstiä nimitetään diplomaattiseksi tekstiksi. Erotukseksi eklektisestä olemassa olevien käsikirjoitusten pohjalta. Codex Leningradensis on nykyään varhaisin koko vanhan testamentin sisältävä käsikirjoitus. Sitä vanhempi käsikirjoitus on esimerkiksi Aleppon koodeksi noin vuodelta 930, joka valitettavasti osittain tuhoutui Se saatiin pelastetuksi ja sitä pidettiin piilossa, kunnes se salakuljetettiin Israeliin vuonna 1958. Nykyään se sijaitsee Jerusalemissa Israel-museon kirjan pyhäkössä. Siitä on jäljellä 295 lehteä alkuperäisestä 491 lehdestä. Alusta Vastaavasti lopusta puuttuu 36 lehteä, joten teksti loppuu jakeeseen laulujen laulu 3.11. Lisäksi välistä puuttuu joitakin lehtiä. Koko nykyinen teksti ja sen historia on luettavissa netin sivulla www.aleppokodex.org. Aleppon koodeksin konsonanttitekstin kirjoitti Shlomo ben Bujaa. Ja sen varusti vokaalimerkeillä sekä masoralla edellä mainittu Aharon ben Asher. Sen pohjalta laaditaan parhaillaan tekstilaitosta hebrealaisen yliopiston raamattuprojektin puitteissa. Tuossa katselin netistä, että voisiko näitä ostaa, ja totesin, että ne on hinnoiteltu niin, miten sanoisi, reippaasti, että jätän heidät yliopiston kirjastossa. Nämä kirjat on. Kolmas vanha käsikirjoitus on Codex Cairensis, joka on ollut Kairossa Ben Ezra synagogassa. Sen on käsikirjoituksen antamien tietojen mukaan kirjoittanut Tiberiaassa noin vuonna 895 Moshe ben Asher. Karaiitti-yhteisön käytössä. Sitten ristiretkeläiset ovat vieneet sen sotasaaliina. Se on sittemmin saatu takaisin ja viety Kairoon karaiitti-yhteisölle. Sieltä se on siirretty Jerusalemiin vuonna 1983 hebrealaisen pergamenttilehteä ja se sisältää hebrealaisen raamatun profeettakirjat Neviim. Tuo vanhan Kairon Esra-synagogan varastohuone, Genisa, on ollut tärkeä käsikirjoitusten löytöpaikka. Varasto on ollut tunnettu jo 1700-luvun puolessa välissä, mutta vasta 1800-luvun lopulla siellä sijainneita käsikirjoituksia, noin 300 000, alettiin tutkia paremmin. Suurin osa niistä, noin 193 000, siirrettiin Cambridgeen, jossa ne muodostavat tutkijoidensa mukaan nimetyn Taylor Nämä tekstit löytyvät netistä myös. Suurin osa niistä on muita kuin Raamatun käsikirjoituksia, mutta mielenkiintoinen on Siirakin kirjan hebrealainen teksti, joka on suomeksi julkaistu apokryfikirjojen erillislaitoksessa. Eli nyt näissä raamatuissa Siirakin kirjan ainoastaan tämä kreikkalaisesta tekstistä käännetty, mutta sitten kun on aika sitä ennen ilmestynyt ihan pelkkä apokryfikirjojen painos, niin siinä on Siirakin kirjassa vasemmalla sivulla tuo hebrealainen teksti ja tosiaan kun tuota hebrealaista tekstiä on 86%, niin siellä ei kaikkia kreikkalaisen tekstin sanoja ole.
Neljäs vanha käsikirjoitus on Lontoossa British Libraryssa sijaitseva käsikirjoitus nimeltään Oriental Manuscript 1850. Siitä on jäljellä 186 lehteä ja se sisältää suuren osan Tooraa. Edellä mainittujen käsikirjoitusten lisäksi Biblia hebraica Stuttgartensia ja Quinta käyttävät apparaatissa joitakin muita hebrealaisia käsikirjoituksia. Esimerkiksi Pietarissa olevaa Tooran käsikirjoitusta EBP2P17 noin vuodelta 1930. Sassoon käsikirjoitus numero 1053 on 10. vuosisadalta ja sisältää suunnilleen koko hebrealaisen raamatun. Se on kuitenkin huolimatonta työtä verrattuna toisiin tiberialaisiin käsikirjoituksiin. Toinen Sassoon käsikirjoitus numero 507 tunnetaan myös nimellä Damaskoksen pentateukki. Se sijaitsee Jerusalemissa yliopiston kirjastossa. Paikkeilta ja on luettavissa netissä. Kirjoitusten eli Ketuvim osalta käytettävissä on Pietarissa sijaitseva käsikirjoitus EBP2B34. Kaksi irtonaista lehteä eri osista kirjoituksia. Qumranin kirjakääröistä on kirjoitettu paljon. Niiden alkuperästä on useita teorioita, samoin kuin Qumranin rakennuskompleksista. Oltiinpa näistä asioista mitä mieltä tahansa, joka tapauksessa on selvää, että löytyneiden tekstien avulla on päästy Raamatun tekstihistoriassa noin 1000 vuotta sitten pidetään 4. luolasta löytynyttä Samuelin kirjan kappaletta, 4:6b, joka sisältää tekstiä jakeista 1. Samuelin kirja 23, jakeet 9-13. Se on ajoitettu 3. vuosisadan puoliväliin ennen Kristusta. Sen ainoa ero masoreettisen tekstin 5 pro haget naa, joka ei vaikuta käännökseen tai ymmärtämiseen. Ehkä tunnetuin Qumranin kääröistä on Jesajan kirjan, miltei kokonaan säilynyt käsikirjoitus 1:6a, joka sijaitsee nykyään Jerusalemissa kirjan pyhäkössä. Oletteko käyneet katsomassa sitä siellä? Se hallitsee koko tuota pyhäkköä siinä keskellä. Se on avattuna koko käärö. Ihan mielenkiintoista. Tosin se on siis kopio siinä, että alkuperäinen on kellarissa varastossa jossain. Välille ennen Kristusta. Sitä voi tarkastella myös netissä, eli se on tuossa osoitteessa yleensä sen masoreettisesta tekstistä poikkeavat lukutavat ovat yhteneväisiä Septuagintan tai Targumin kanssa, mutta siinä on myös aivan omaperäisiä laajennuksia, esimerkiksi jakeessa Jesaja 1:15. Kun te ojennatte käsiänne, minä peitän silmäni teiltä. Vaikka kuinka paljon rukoilisitte, minä en kuule. Teidän kätenne ovat verta täynnä. Jakeen loppuun käyrössä on lisätty sanat. Ja testamentin runoudessa yleisen parallelismin perusteella. Olennaisin ero 1:6a:n ja masoreettisen tekstin välillä on kuitenkin vokaaleja osoittavien kirjainten eli matres lectionis käyttö. Kun hebreaa on kirjoitettu pelkillä konsonanteilla, joskus saattaa olla vaikea tietää, mitkä vokaalit tietyillä konsonanteilla voidaan ilmaista sanaan kuuluvat tärkeät vokaalit. Nämä eivät kuitenkaan enää vaikuta vokalisoidun tekstin ymmärtämiseen, joten tuossa Biblia hebraica Stuttgartensiassa ei yleensä ole otettu niitä huomioon, elleivät ne muuta sanan kielioppimuotoa tai merkitystä. 1:6a on kuitenkin tekstikritiikin kannalta varten otettava käsikirjoitus, jonka lukutavat saattavat olla varhaisempia.
Samuelin kirjojen katkelmia on käsikirjoituksessa 46a. Se on kirjoitettu vuosien 50-25 ennen Kristusta paikkeilla. Toisen Samuelin kirjan luvusta. Se poikkeaa monissa kohdissa masoreettisesta tekstistä, mutta on lähempänä Septuagintaa. Tämä viittaa siihen, että Septuagintan käännöksen pohjana on ollut masoreettisesta tekstistä poikkeava hebrealainen teksti. Toisin sanoen, erot Septuagintan ja masoreettisen tekstin välillä eivät aina johdu Sam A tarjoaa myös tärkeän lisäyksen. Ensimmäisen Samuelin kirjan 11. luvun alkuun. Siinä on 3,5 riviä tekstiä, joka on ilmeisesti jossakin kopiointivaiheessa jäänyt pois masoreettisesta tekstistä. Siinä mainitaan esimerkiksi, että Nahas on ammonilaisten kuningas. Tekstin sisältö on ollut aikaisemmin tunnettu. Myös netissä. Psalmien kirjan käärö 11. luolasta on ajoitettu vuosien 25-50 jälkeen Kristuksen välille. Käärön alaosasta kolmannes on tuhoutunut. Se sisältää tekstiä psalmeista 90-106 ja 107-150 sekä muita tekstejä. Sen lukutapoja ei ole otettu huomioon vielä tuossa. Netissä. Yksi tunnettuja Qumranin käsikirjoituksia on Habakukin kirjan Pesher, eli selitys, jossa on tekstiä Habakukin tärkeä paitsi, että se sisältää tekstivariantteja Habakukin kirjaan, se myös valoittaa Qumranin yhteisön teologiaa, Raamatun selitysperinteitä ja historiaa. Aikahistorialliset viittaukset roomalaisiin on selvästi havaittavissa. Teksti on myös nähtävissä netissä. Sitten samarialaisilla kirjaimilla. Vanhimmat tunnetut käsikirjoitukset ovat keskiajalta, vanhin niistä Koex Zurbil 1100-luvulta, joka sijaitsee Cambridgein yliopiston kirjastossa. Se on myös nähtävissä netissä. Ehkä mielenkiintoisin ero samarialaisen pentateukin ja masoreettisen tekstin välillä on kysymys Jumalasta. On lisätty tekstiä, joka samarialaisten mukaan on 10. käsky. Siinä on yhdistetty tekstiä Deuteronomiumin luvuista 11 ja 27. Kun Deuteronomium 27.4. sanotaan, että sanotaan sekä samarialaisen pentateukin että masoreettisen tekstin mukaan, kun olette kulkeneet Jordanin yli, teidän tulee pystyttää Ebalin vuorelle kivet, joista olen teille juuri puhunut, ja sivellä ne kalkille. Tässä aikaisemmassa tai Exoduksessa samarialaisilla on Garissimin vuori edelleenkin pyhä paikka, joka mainitaan esimerkiksi jakeessa Johanneksen evankeliumin 4.20. Otsikon kysymykseen, muutettiinko tekstejä, ei verrattuna Uuden testamentin tekstihistoriaan. Kun Uudessa testamentissa kirjat, vaikkapa esimerkiksi Paavalin kirjeet, ovat olleet valmiina kirjoittamisen päätyttyä. Vanhan testamentin kirjat taas on kirjoitettu pitkän ajan kuluessa ja ovat olleet jatkuvan toimitustyön alaisia. Esimerkiksi Jeremian kirjan teksti on ollut alkuperäinen. Kirjaa on kirjoitettu usean vuoden ajan ja sitä on saatettu muokata myöhemmin. Jos ajatellaan vaikkapa kertomusta Jeremia 36, siitä kun Baruk luki kuningas Jojakimille Jeremian tekstiä ja kuningas poltti kirjakäärön pala palalta. Voidaan oikeutetusti tosin jakeessa 36-32 kerrotaan, että Jeremia saneli uudelleen saman tekstin,
mutta siinä kerrotaan myös, että uuteen kirjakääröön kirjoitettiin lisäksi paljon muita samankaltaisia ennussanoja. Vanhan testamentin tekstin tutkimuksessa on syytä tehdä ero alkuperäisen ja lopullisen tekstin välillä. Alkuperäinen teksti voisi olla edellä mainitussa tapauksessa tuossa poltetussa kirjakäärössä. Kun se kirjoitettiin uudestaan, ovat vastaavasti sitten alkuperäistä tekstiä meidän kannaltamme katsottuna. Kun sitten koko nykyinen Jeremian kirja oli valmis julkaistavaksi, se oli lopullinen teksti, joka siirtyi tekstikritiikin tutkittavaksi. Kirjaan haluamiaan asioita, vaan kirja on siirtynyt kopiointivaiheeseen, jolloin kysymys on huolellisuudesta ja tekstille uskollisena pysymisestä kopioimisen aikana. Tässä kopioimisen vaiheessa tekstiin tulleet muutokset voivat olla joko vahingossa tai tahallaan tehty. Puutteesta. Tällöin useimmissa tapauksissa voidaan syntyneet virheet ymmärtää vertailemalla tekstiä toisiin käsikirjoituksiin. Kun sitten virheiden synty saadaan selvitetyksi, voidaan päästä todennäköiseen alkuperäiseen tekstiin. Tässä avuksi tulevat myös varhaiset käännökset. Jeremian kirjan osalta on kuitenkin vielä yksi ongelma. Kun verrataan masoreettista tekstiä ja eri järjestyksessä, kumpi siis vastaa alkuperäistä? Ratkaisuna voisi olla se, että Jeremian kirjan tekstistä on Septuagintan kääntämisen aikaan ollut olemassa useita eri versioita. Se ei kuitenkaan vastaa kysymykseen, miksi masoreettisessa tekstissä on enemmän tekstiä. Jos tekstistä on ollut useita versioita, mikä niistä on vanhempi? Onko vanhaan tekstiin lisätty jotakin? Se, että Jeremian kirjan tekstien järjestys Septuagintassa noudattelee muiden profeettakirjojen järjestystä, voisi viitata siihen, että kyseessä on muokattu teksti, jolloin masoreettinen teksti olisi alkuperäisempi. Kirjasto ovat tutkijat eri mieltä, joten meidänkään ei tarvitse tässä sitä ratkaista. Pari mielenkiintoista kysymystä voisi tässä ottaa esiin. Ensiksikin Jesajan kirjan 7.14. Sen tähden Herra antaa itse teille merkin, neitsyt tulee raskaaksi ja synnyttää pojan ja antaa hänelle nimen Immanuel. Käännökseen Parthenos, joka tarkoittaa yksiselitteisesti neitsyttä, kun taas tässä oleva hebrean sana almaa tarkoittaa nuorta naista yleensä, tosin siis ennen avioliittoa. Tosin jakeessa Genesis 24.43 sana on käännetty samalla tavoin. Nyt kuitenkin, jos ajatellaan asiaa tarkemmin, niin mikä merkki se on, jos nuori nainen tulee raskaaksi? Niin näinhän tapahtuu aika usein. Neitsyt on sitten eri asia. Kuitenkin tuo kohta on ollut vaikea keskustelun aihe varhaisten kristittyjen ja juutalaisten välillä. Siitä on hyvänä esimerkkinä Justinos Marttyyrin keskustelu Tryfonin kanssa, jossa aihetta käsitellään useaan kertaan. Siinä lienee myös yksi syy siihen, että Akvila ja Theodotion käännöksissään käyttivät sanan Parthenos sijaan Neanis. Toinen mielenkiintoinen esimerkki on psalmissa 22 ja 17 vuoden 1933 käännöksen mukaan, sillä koirat minua piirittävät, pahain parvi saartaa minut, minun käteni ja jalkani niin kuin jalopeura. Minut ympäröi vihamiesten piiri, käteni ja jalkani ovat runnellut. Kyse on hebrean sanasta ka'ari, joka suomennettuna tarkoittaa niin kuin leijona. Septuagintassa se on käännetty oryksan, eli joka on auristi verbistä orissoo, kaivaa, kovertaa. Tämä viittaisi siihen, että alun perin masoreettisessa tekstissä olisi lukenut
Sanan lopussa olisikin ollut vau, joka esiintyy myös joissakin hebrealaisissa käsikirjoituksissa. Toisissa käsikirjoituksissa taas sana on muodossa kaaruu, ilman keskellä olevaa alefia. Tällöin se mahdollisesti tarkoittaisi sitomista, kuten Akvila on sen kääntänyt sanalla epedesan. Onko tässä ollut tarkoitus muuttaa hebrealaista tekstiä siten, ettei sitä voisi käyttää viittaamassa ristiin naulitsemiseen, vai onko kyseessä puhdas lukuvirhe? Kun katsellaan mitä tahansa Qumran, kyseessä voi olla tavallinen kopiointivirhe, vaikkakin teksti on tällöin muuttunut aika oudoksi. Kun siis kysytään, muutettiinko tekstejä, voidaan sanoa, että joskus ilmeisesti muutettiin, mutta ei niin, tapauksessa, jos verrataan Septuagintaa masoreettiseen tekstiin, on todettava, että kyseessä on käännös. Hebrealainen teksti on alkuperäinen ja Septuaginta on vain käännös siitä, ei toisinpäin. Kun masoreettisen tekstin konsonanttiteksti on aikoinaan hyväksytty, meillä ei ole mitään syytä epäillä sen luotettavuutta ja siltä pohjalta on hebrealaiseen tekstiin, kuten on tapahtunut myös meidän suomalaisten käännöstemme osalta. Heräsikö kysymyksiä? No. Mua kiinnostaa kuulla sun mielipidettä, kun puhutaan niin kuin no lähinnä niin kuin runomuotoisia tekstejä. Ja esimerkkinä tämmöinen kuin vaikka Mooseksen laulu siellä Exoduksen puolesta välistä, missä on se laulu, Herralle nyt veisatkaa, no, sillä hän on ylenkorkea hevoset ja miehet mereen syöksi ja niin edelleen. Niin, monet pitää sitä niin kuin vanhan testamentin vanhimpana. Mutta sitten taas toinen koulukunta tutkijoita on sitä mieltä, että se on huomattavasti nuorempi, myöhäisempi teksti, että se on joskus 400-luvulla noin Kristusta kirjoitettu ja se on niin kuin arkaisoitu se. Eli se on ikään kuin koulukunta niistä tutkijoista on sitä mieltä, että juuri se, että kun se on niin kuin hyvin systemaattisesti ja johdonmukaisesti niin kuin vanhaa tyyliä, eli siellä on melkein pelkästään semmoisia vanhoja muotoja, eikä standardimuotoja, mitä sitten yleensä runotekstissä on, niin on sitä mieltä, että sen takia se on niin kuin hyvin vanhaa. Ja sitten taas tämä toinen indikoi sitä, että se on niin myöhemmin keinotekoisesti tehty, että se on ikään kuin liian täydellinen. Niin siinä on aika iso ero, jos verrataan, kun ne vanhimmat arviot, tai se, jotka on sitä mieltä, että se on vanha, niin ne on jopa 1100 ennen Kristusta ja sitten 400, niin siinä on niin kuin monta sataa vuotta. Niin tästä arvioinnista. Tällä tavalla arvioidaan, että kummat näistä on niin oikeassa sun mielestä. Se, sillä, mitä mieltä minä olen, sillähän ei tietenkään ole paljon mitään merkitystä tässä kysymyksessä, mutta minusta tämä vaan osoittaa hyvin sen, kuinka tämä niin sanotusti tieteellinen keskustelu käydään. Eli yhdet on yhtä mieltä, toiset on toista mieltä, mutta meillähän ei ole. Jos löytyisi jostakin teksti vuodelta 1100, niin silloinhan tätä keskustelua ei tarvita. Et nämähän on periaatteessa molemmat mahdollisia, mutta sitten just se, että jokin asia on mahdollinen, ei vielä sano sitä, että se on totta. Että kun vaan sitä, että jos sä luet vaikka sitä kohtaa sieltä, kun siellä sanotaan, että
Mooses ja israelaiset he lauloivat tämän laulun ja sitten on kaksoispiste. Että jos sä niinku haluat uskoa siihen, niinku, mitä siinä sanotaan, niin silloinhan sä tavallaan haluat uskoa, että okei, ne oikeasti lauloivat tämän laulun. Ja sitten tavallaan, jos sitten joku väittää, että no ei, no, et se on myöhemmin kirjoitettu koko laulu, että ei ne ole sitä laulanut silloin, niin tavallaan että se on totta, mitä siihen sanotaan. Et mä itse ajattelin silleen, kun sä sanoit tuossa aikaisemmin, että vaikka sitä olisikin niinku muokattu sitä tekstiä, niin eihän se tarkoita, että siellä taustalla olisi joku oikeassa olemassa oleva vanhempi teksti. Että voisiko sen ehkä ajatella sit sillä lailla, että täydellisempää muotoa, mutta että siellä on ollut se oikeassa. Joo, ei siis tässä meillä on nimenomaan nyt sitten se olennainen kysymys, että onko Raamattu Jumalan sanaa vai onko se ihmisten sanaa. Eli jos me lähdetään liikkeelle siitä, että Jumala puhuu meille Raamatussa ja nimenomaan puhuu meille tärkeistä asioista, niin en mä tiedä sitten, että miksei todella Israelin kansa olisi voinut aikoinaan laulaa sitä laulua. Tässä meille tulee tuo Jumalan sanaa. Mutta onhan se muutenkin, jos ajatellaan, että Raamattu, jos vaihtoehtona on se, että pidetään, että Raamattu on niin kuin Jumalan sana, ja toisessa päässä vaikka, että Raamattu on satukirja. Niin sitten kuitenkin, jos me ajatellaan, että aika monet niistä liberaalikriittisistäkin, anteeksi, nyt käytän tämmöistä termiä tutkijoista, niin pitävät kuitenkin Raamattua niin kuin historiallisena dokumenttina. Mutta missä historiallisessa dokumentissa suoraan niin kuin valehdellaan siis, että ne laulaa, niin eihän se ole niin kuin, että sehän on jo siis satu silloin. Ja mä niin kuin ajattelen sitten, niin kuin, musta se on kuitenkin sen verran iso kysymys, että pitää meidän jollain tasolla vetää raja siihen, että mikä on tekstin luotettavuus. Ja silloin täytyy kysyä sitä, että niin mitä varten ne sitten olisivat sen myöhemmin sitä laulaneet silloin, niin miksi se piti sitten myöhemmin keksiä tämmöinen? Tämä jättää oikeastaan enemmän kysymyksiä auki kuin antaisi vastauksia. Et kyllä mä lähden liikkeelle siitä, että se mitä Raamattu meille historiallisesti sanoo, niin se on, se pitää paikkansa. Sinänsähän tämä on jännä, että siis Raamatun suhteen nimenomaan ollaan niin kovin tarkkoja siitä, että jos Raamatun ulkopuolelta löytyy jokin teksti, joka osoittaa, että Raamatun ulkopuolella olevat historialliset väitteet, että ne on todella historiallisia, että ne on todella oikeassa. Otetaan joku assyrialaisten tai näitä vanhoja kuningasluetteloita, joissa on jo vähintäänkin uskon asia. Eli siis millä perusteella väitetään, että nuo ovat sitten otetaan nyt yksi hyvä esimerkki, tosiaan tuo Pontius Pilatus, jonka nimi löytyi sitten aikoinaan Kesareasta, kun epäiltiin, että onkaan Pontius Pilatusta ollut olemassakaan. Sitten löytyy joku tämmöinen arkeologinen esine, joka osoittaa, että tällainen henkilö on tosiaan ollut olemassa. Tämä on hirveän hankala kysymys, ja tässä me tullaan sitten nimenomaan tuohon Raamattuun Jumalan sanaan, että Raamattu pitää paikkansa. Mutta tieteellisesti me ei voida oikeastaan todistaa yhtään mitään, jos lähdetään oikein tosiaan minimalistiseen vanhan testamentin tulkintaan, niin se on silloin
satua kokonaan. Siis se, mikä vanhan testamentin tutkimuksessa on välillä ehkä rasittavaa, on se, että siellä just ikään kuin juuri tämä niin kuin semmoisen kovan näytön puute. Eli siis tutkija toisensa perään, niin ne kaikki niin kuin rakentelee erilaisia teoriakehikkoja. Tämä on tuota mieltä, tuo on tuota mieltä, kolmas on tuota mieltä. Ja sitten tavallaan siinä tulee sellainen vaikutelma joskus, että tietääks nämä oikeasti kukaan yhtään mitään. Et kun on kaikki vaan sitä kehittelyä. Ja jotkut menee hyvinkin yksityiskohtaisiin selostuksiin. Et silloin se oli vuonna 444, ennenkin se oli siellä. Ja se välillä sortuu niinku tämmöiseen tämän kaltaiseen tutkimukseen, että se ei tavallaan joissakin tutkimusaloissa sitä edes pidettäisi tieteellisenä. Mm. Se on vaan semmoista, mietitään ja pohditaan. Ja joo. Joo, ja siis minusta yksi jännä on suhde näihin dokumentteihin se, että jos ei osoiteta, että dokumentit ovat vääriä, niin niihin luotetaan. Mutta Raamatun tutkimuksessa lähdetään nimenomaan siitä, että jos ei osoiteta, että Raamattu on oikeassa, niin siihen. Eli siis menee ihan päinvastoin tämä logiikka. Mutta tämä on hankala. Ja toinen sitten tosiaan vielä tuo se. Että joku näkee, että tämä esine todistaa, että Raamattu on oikeassa. Toinen näkee, että se sama esine ei todista yhtään mitään. Me ollaan tässä erittäin suuren subjektiivisuuden alla. Millainen todistus se on, että Uudessa testamentissa, niin kuin sanoit, Luukas 24 kirjoitetaan, että Jeesus opetti, kuinka hänestä on puhuttu laissa, profeetoissa. Siinä on tämä ihan sama kysymys sitten, että siitä, että vanha testamentti, ja sen takia mä nimenomaan tykkään lukea vanhaa testamenttia ja puhua siitä, kun minusta se nimenomaan kertoo Kristuksesta. Se kertoo meille Jeesuksesta. Siellä on valtava määrä asioita, jotka nimenomaan viittaavat Jeesukseen, vaikka siitä nyt ei sitten olla niin kovin samaa mieltä. Et jo, minusta jo ihan mielenkiintoinen pieni yksityiskulma asiaan, että siis Mooses, eli laki, ei saanut johtaa luvattuun maahan kansaa, vaan sinne tuli Joosua, joka Septuagintan käännöksessä luvattuun maahan. Ja Mooses jäi niin kuin ulkopuolelle. Laki ei johda ihmistä luvattuun maahan, vaan evankelioon. Et siis näitä tämmöisiä saarnaajille sopivia kohtia löytyy vanhasta testamentista hyvin paljon. Kyllä mä pidän Joo. Mites Danielin kirjaa? Sitähän on arvioitu, että olisi kirjoitettu niinkin myöhään kuin 160-luvulla. Joo. Onko sitä teoriaa vastaan? Tai No joo. Nyt siinähän on siis joitakin kohtia.
babilaisaikaan ja tuota Seleukidien ja Ptolemaiosten väliseen sodankäyntiin ja niin edelleen, mutta niin me voidaan nähdä se joko, että nämäkin on ennustusta. Tai sitten nähdään, se voidaan myös ratkaista näin, että niin pääosin Danielin kirja on vanhaa tekstiä, mutta että sitten siihen on myöhemmässä niin kuin Jeesus viittaa nimenomaan Danieliin profeettana ja siihen, että se mitä Daniel on sanonut, eli kun siis näette pyhään paikkaan pystytettynä turmion iljetyksen, josta profeetta Daniel on puhunut, eli siis tämä turmion iljetys, niin se sopii hyvin nimenomaan siihen Antiochus IV:n tapahtumaan. Ja toisaalta se saattaa sitten viitata tässä siihen, kun Kalikula halusi patsaansa Jerusalemin temppeliin pystytettäväksi vuonna 1941. Mutta mitä kaikkea siihen sisältyy. Mutta silti, jos kerran Jeesus piti Danielia profeettana, niin miksi me emme sitten voisi pitää? Kirjoittaa niin ei kyllä se joo. Sinaikainen kansa olisi tai ymmärrys. Joo, ei siis sehän on just Danielin kirjassa ja Esrassahan on siis tosiaan pitkät pätkät arameaa ja se on ollut siihen aikaan semmoinen yleinen kieli. En mä usko, että siinä on niinku mitään vaikutusta tähän. Et se on ihan yhtä hyvin kuin hebreakin. Mikä on sinun arvelusi, että vieläkö löytyy jostakin puolista tai vastaavista paikoista lisää jotain arvelusta? Kyllä mä vähän niin kuin haaveilen, että jotakin sieltä saattaisi löytyä. Ja yksi mikä minusta on ihan mielenkiintoinen, on tuota se, että vuosisatojen ajan hiekkaa valunut sitä, niitä rinteitä pitkin, siellähän saattaa sen hiekan alla jossakin siellä alarinteillä olla joku luola esimerkiksi. Siellä voi olla. Et kyllä niinku just Kuolleen meren ympäristöstä saattaisi löytyä ja nimenomaan juuri täältä Kuolleenmeren länsirannalta saattaisi löytyä vielä tekstejä, koska se on kuivaa. No tietenkin sitten Egyptissä voi olla, että kun jos ajatellaan nyt jotakin Nag Hammadin tekstejä, että ne löytyy sieltä yhdestä luolasta, että siis kaikki on vielä ihan mahdollista. Ja toivottavasti löytyy, se olisi se ihan kiva. No, jos ei tässä enempää, niin. Joo, kiitos.